Kulta on aina merkinnyt vakautta, arvoa ja luottamusta. Vuodesta 2021 Trust Gold on vienyt kullan nostamisen uudelle tasolle. Kultaa alennuksella. Vain Trust Gold International. Konsepti on yksinkertainen, selkeä ja ainutlaatuinen. Asiakkaat ostavat fyysisiä hienokultaharkkoja, valitsevat toimitusaikansa ja saavat näin erityisiä etuja. Tarjolla on 3 eri toimitusaikaa. Ensimmäinen vaihtoehto. Hienokultaharkot alennuksella ja välittömällä toimituksella. Tässä vaihtoehdossa asiakkaat saavat suoran 8% alennuksen ostohinnasta. He maksavat siis 8% vähemmän kuin Trust Goldin senhetkinen päivähinta. Tilatut hienokultaharkot toimitetaan 9 viikon kuluessa. Toinen vaihtoehto. Hienokultaharkot alennuksella ja toimituksella 12 kuukauden kuluttua. Tässä vaihtoehdossa asiakkaat valitsevat toimituksen 12 kuukauden kuluttua ja saavat sen jälkeen kuukausittain 3% alennuksen. Ostohinta pienenee siis 3% kuukausi kuukaudelta. 12 kuukauden kuluttua he saavat tilatut hienokultaharkot. Kolmas vaihtoehto. Hienokultaharkot alennuksella ja toimituksella 24 kuukauden kuluttua. Tässä vaihtoehdossa asiakkaat valitsevat toimituksen 24 kuukauden kuluttua ja saavat sen jälkeen kuukausittain 4% alennuksen. Ostohinta pienenee siis 4% kuukausi kuukaudelta. 24 kuukauden kuluttua he saavat tilatut hienokultaharkot. Mutta miten Trust Gold tekee tämän mahdolliseksi? Vastaus piilee kullan tuotantotavassa. Trust Gold ja sen vahvat kumppanit työskentelevät suoraan fyysisen kullan parissa. Koska kulta tuotetaan erittäin tehokkaissa olosuhteissa, tuotantokustannusten ja markkina-arvon välille syntyy merkittävä ero. Tämä ero on avain. Sen ansiosta Trust Gold voi luoda lisäarvoa jokaisen kultaoston ympärille ja jakaa tämän edun suoraan asiakkailleen. Näin syntyy nykyaikaisin tapa ostaa kultaa. Erittäin houkuttelevin ehdoin, mahdollisella kullan hinnannousulla ja täydellä joustavuudella. Kaikkea hallitaan henkilökohtaisen digitaalisen back-office-järjestelmän kautta. Asiakkaat valitsevat haluamansa grammamäärän, päättävät toimitusaikansa, nauttivat näin niihin liittyvistä eduista ja pitävät tilauksensa, alennuksensa ja ostotietonsa aina hallinnassa yhdessä keskitetyssä paikassa. Ennen tilattujen hienokultaharkkojen toimitusta asiakkailla on myös mahdollisuus tarjota hienokultaharkkonsa Trust Goldin ostettavaksi sen hetkiseen päivähintaan. Vuodesta 2021 Trust Gold on kasvanut menestyksekkäästi. Jo yli 50 000 asiakasta luottaa kultaan alennuksella. Trust Gold International. Kultaa alennuksella. Vain Trust Gold.